Lähtee lähtee. Mene, ylös. Vilma kohti. Rauha paukku, nyt on. Karrosta. Päälle. Sarrotta pysy laajassa. Mene Sarrotta, se ylemmäs. Mene. Näin. Hyvä. Vilma. Nyt kannattaa Vilma. Koko ajan liikaa liikettä. Keskemmät. Ne vaan ei lähde Vilman kauan. Tuu päälle vaan. Mene on päälle. Siellä vaan Vilma. Saa poikkeen. Sarrotta. Sun mene Sarrotta eteenpäin. Mene vaan ja keskellä ois. Hyvä. Mene vaan, Hilda. Kaverit, Vilma. Hyvä Vilma, ota vaan. Vilma ylös. Hieno Vilma. Meidän heitto. Vaan tänne päin. Mene Vilma. Oi vielä vaan tuossa äskeisellä. Voita, tule palloa. Ai just, me vaan. Sarrotta, nyt vaan keskellä. Mene vaan Sarrotta. Hyvä oli. Oma keskustama. Vilma ei. Tule pallo jo Vilma. Pitää Vilma koko ajan pyörettää. Mene Vilma. Loistavaa. Siirry vaan sinne lähemmäs. Mene vaan lähemmäs sitä. Mene vaan näin. Näin just. Ja keskustaa nyt. Vielä. Ja nyt kohti. Toinen kohti. Mene vaan. Paukku ehittyy. Nyt päivän kautta. Mene vaan ja nyt tulee vaan laittaa. Loistava eteen. Rauha. Hyvä Vilmaa. Ja paukku. No se on jännä. Hyvä Vilma. Hyvä Paunila. Nyt menee Vilma jo päälle. Mene. Paukku vielä. No ja Vilma mene. Hyvä. Voilla ei mitään Sarrotta, näin just. Ensimmäinen kosketus vaan. Ei nyt jaksaa juosta liikkua, että paikkaa. Sarrotta. Vilma saako käännettää keskelle? Vielä Vilma, paukun kautta. No niin, nyt Sarrotta siellä. Nyt menee Sarrotta. Hyvä, meidän hei. Pallo Hilda. Yes. Mene Vilma. Kohti toinen. Ja. Sarrotta on vielä vaan. Vielä vaan Sarrotta, vielä Vilma. Anna mennä. Meidän heittoo. Paukku terruta. Paukku. Toinen puoli Vilma. Painaa vaan. Täällä on nyt vasta Vilma. Hyvä, mene vaan Sarrotta vähän lähemmäs. Mene nyt siitä, iske. Iske vielä. Mene. Hyvä Vilma. Hyvä. Hyvä Lilli. Ei pelipaluri. Vielä vaan, ei mene ole, lepo. Lilli on. Levitä keskemmäisellä, mene sinne, kun Mia on. Kumpi? Tiia, näin. Lilli keskemmässä. Lilli on. Kauan ja Viedä vaan. Lilli siinä hyvä pysyy. Tiia. Pelaa.
vasta. Oli heti kiinni siitä. Välillä hyvä. No niin, saman tien kiinni siellä. Hyvä Viivi. Kauasta. Etupuolelle. Etupuolelle. Näinkin. Se on Lumi. Hyvä ja nyt näin. Meet keskelle, Lilli. Meet keskelle, Lilli. Mene vaan, mene. Ja nyt keskusta olisi Emmi. Rauha. Ja Lilli. Lumi vastaa. Emmi, sun pitää mennä puolustaa. Vaan kesken. Nyt Lilli nouse laittaa. Emmi väliin. Vauva nyt siinä alemmassa, eestä pois. Mene vaatii, jää paikkaan, jää laajassa. Välillä. Emmi, puhuta! Lilli malta, Emmi puhuta, Emmi puhuta! Valtti, anna mennä. Ei jää tuu tänne. Mitä vaan laitaa? Keskellä nyt, keskellä ois. Vielä ois. Ja lähemmä, Emmi. Mene vaan, Emmi. Emmi vielä. Lilli etupuolelle. Lilli, vasta. Näin just, ja eteenpäin. Ja Emmi. Pelaa, alakautta. Ja leviä. Leijä heitto Lumi. Ja mene vaan sinne. Emmi, mene. Ja. Vielä. Hyvä. Ja käät vielä lähelle. Ja paikka ja nyt liikettä punaiseen. Emmi. Tiia väliin. Mene Tiia. Lilli. Vielä Emmi. Hei. Ilma on. Ja keskellä. Tiia on sun pitäis mennä. Rauha Tiia nyt. Lilli keskellä etupuolelle. Siellä. Hei, vaan yhdellä. Nyt on rauha Vilma. Keskelle. Lilli pysy siinä. Tiia. Rauha. Paa. Näin ja me vaan eteenpäin. Me ohi. Ja Vilmalle. Hyvä oli ja oma puoli. Vilma lähemmäs. Vilma pois. Elä Emmi. Lilli, nyt keskelle. Vielä lähemmäs. Hyvä Emmi. Mene vaan. Näin just. Tiia keskelle. Tiia mene keskelle. Vielä vaan. Nyt Tiia kohti. Lumi, sulla on veto. Hyvä Lumi. Vielä Emmi. Anna mennä, meidän heitto Lilli. Emmi. Tiia lähet. Lilli ei. Alakautta. Lähetään pelaa. Nyt ei Vilma mene. Vielä vaan. Nyt ei keskustaa. Kohti. Rauha. Valtti. Lumi on hei. Ja nyt ajassa. Nää. Onko tässä? Pelaa, hei! Pelaa.
Ihan oikeesti, otteluun. Ilma lähellä paljon. Sitten Sarnetta kohti. Miltä saat? Noin. Anna hyvä heitto. Ja toisen puoli. Ja lenki. Vielä vaapautta, hyvä. Vilma juokse. Pallo peliin. Hei, et sinä paikkaa, pallo meillä. Pelaa Vilma, pelaa. Vielä vaan Vilma. Vielä vaan. Mitä kovasti? Joo, punainen heittää. Ja punainen. Toinen puoli Sarnetta. Nyt on keskellä Vilma. Hyvä ajatus, hyvä ajatus. Nyt oli loistava. Vilma, mennään päälle. Mania mukaan, nyt on selkäs päällä. Jaa, kautta. Kuinka rauhaa. Vilma väliä. Kautta! Tulee 2. Nyt vaan saat siitä. Tätä. Sarnetta menee. Vielä vaan Vilma. Vielä vaan Vilma. Siellä Vilma. Saat Vilma. Rauha. Tuu justiinsa. Hyvä vielä Sarnetta. Vilma lähemmäs. Sinun lähemmäs palua. Vilta! Vielä vaan Hilta. Toinen puoli. Punainen nyt ylöspäin. Sarnetta lähemmäs palloa, pomppu. Näin just. Hyvä oli ja ei Vilma. Nopea vauhti. Hyvä oli. Hyvä vaasitaan. Näin. Ja rauha. Mene vaan. Vilma ehitsi. Hilta. Mene vaan Vilma. Alakautta. Just on hieno. Vielä alakautta. Alakautta vielä vaan. Toinen pari. Anni vaan. Sarnetta alemmas. Ei mukaan auttamaan sinne nyt. Mene. Nyt Vilma menee. Tätä Vilma. Hyvä Vilma. Mä olen eteenpäin. Pelaa vaan. Hyvä. No ja eteen vaan. Ja nyt on toinen puoli. Sarnetta on. Jönä pauttuu yhdellä. Pallo liikkeelle. Näin. Loistavaa. Ja mene Vilma. Mene. Hyvä Vilma. Hyvä Sarnetta. Siinä vielä. Mene odot pois. Tätä on viimeinen. Siitä poikki se. Mä olen yli. Meillä lähemmä. Näin just. Ja Sarnetta. Mene vaan Vilma vielä. Ala Sarnetta paljon. Ainut paljon. Paukku. Ylös. Nyt jaksaa juosta viimeiset minuutit. Kiia. Ja nyt on kysynyt Emmi ois. Ota tästä. Rauha Anni. Kiinni. Nopea. Rauha. Rauha. Nyt on. Emmi nyt. Ota eteenpäin. Me vaan päätyy. Saa ja. Emmi kato paljon. Näin on lumi. Kovasti. Villi sinne etkuu puolen. Villi Laijasa. Ei vielä olisi löytynyt. Oli! Näin. Lumi keskemmäs. Villi keskellä juoksi sinne keskemmäs. Emmi luasti. Otattu. Ja me vaan. Vasemmalla vaan. Meidän kulma. Vielä. No niin, ja nyt hyökkää. Veto. Lujaa. Me vaan veettiin. Hyvä Emmi, Lilli. Lämeen Lilli. Lilli alas.
Mene Emmi! Vielä Emmissä, veto! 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 Loistavaa! Hyvä! Mitä isi on? Nyt Emmi menee vaan ylös. Vaja kautta. Ui. Tämä. Ota poiskin Ota sen. vaan! Ota vaan! Veto! Veto! Alakautta. Just noin. Itse. Mene! Itse Lumi voita sen. Mene! Voita tarvii vaan! Mene vaan! Hyvä! Hienoa nyt sieltä! Emmi suo. Loistavaa syöttö. Hyvä! Hyvä! Ja nyt vaan Emmi samalla lailla. Samasta asti. Se nyt on hyvä jatki. Jatka vaan. Jatka vaan. Sama. Ja alakautta. Tämä Emmi! Voi voita se siihen. Voita. Ei jao. Lähe. Ei. Veto! Hyvä Emmi näin. Nyt Lumi. Nousee siihen. Näin. Ja Lumi nousee itse. Nouse vaan. Ja nyt vaan. Keskellä. Otetaan Emmi! Lilli ois. Saat Emmi vielä ylivalta. Tulee hyvä veto. Tiia. Lumi veto. Rauha. Hyvä. Hei. Lilli pystyy. Hyvä ja alas. Nyt on. Ja nyt vaan Tiia Lumi. Ei saa. Pelaa. Lähemmäs. Emmi anna olla. Siinä ja näin. Lilli. Kuolema vaan ei mitään. Emmi pyydä. Emmi mene. Hyvä! Veto! Nyt mene. Keittikö saunassa? Nyt vaan rauha alakautta. Hyvä Lilli. Ja ajatus. Joo, ei mitään. Nyt vaan avuksi sinne Lumi. Alakautta Tiia. Pyöräitä Lilli. Lilli on jääme. Ai. Emmi vastaa. Aha, loppu.